nyt tähän väliin tulee tämmönen keulavideo. Ja mä oon vetänyt tälle kerran. Oi, se lähti ihan hyvin. Mut kun jalka meni tälleen. Silleen pois. Tossa. Hoppa. Okei. Meni liikaa sulle. Mä just eilen keulin tällä ympäri. Just eilen illalla. Ja niin kuin nytkin. Mutta mä sain jalat alleni ja heitin pyörän jotenkuten. Ei pyörälle käynyt mitään. Otus ei. Hyvä. Ja tää on nyt tämmönen vuodelta 2007 pyörä. Siis tää on oikeasti hyvä pyörä. Mä tykkään tästä. Ja niin kuin näette, mä en oikein mitenkään hyvä keuli. Silleen niinku, että mä saan vähän sitä keulaa, mutta äskenkin mä otin liikaa keulaa. Ja mä en osannut jarruttaa, koska sit se pamahtaa alas. No, mutta se on aina vaihtoehto. Pitäis olla joku hoppa! Okei. Se lähti ihan hyvin. Mä vedän nyt nurmikon vaan. Se lähti oikeesti. Toi on semmonen pikku matkakin. Mä en tiedä silleen, et voisiko tässä vetää. Joo. Renkaat vaan pamahtaa. Sen takia ihan huono puoli. Yksi huono puoli. Hoppa! Silleen jos tästä pamahtaa nyt renkaat, niin mä en tiedä mistä mä saan noin leveen renkaan. Uuden. Just se asennus, mutta niinku silleen missä mä sain tommosen renkaan. Lopeen tai leveen minä osaan. Tommosen kuitenkin. Sekä ei lähe näin niinku lähe kunnolla. Oi. Näin niinku silleen lähe kunnolla. Älkää ihmettele, kun mä äskenkin vein kuskaa, koska mä katon, onko video päällä. Vaan se oli hyvä. Mun pitää niinku vetää sitä polkaisua. Joo. Nyt ei lentänyt pyörä. Mä sain näistä kiinni ja no nyt ollaan vedetty niinku 2 kertaa ympäri. 1 kerta oli vähän paremmin ympäri, koska itekin meinasin vähän kaatua. Oi. Otti polkemat maahan. Joo. Otuks. Noniin. Aineestetaan. Hoppa! Ei se niinku silleen lähde. Pitää kokeilla vähän. Oho. Taas poljen maahan. Joo. Tässä yritetään silleen niinku hyvää keulakulmaa. Mä välillä saan hyvän ja välillä saan semmoisen keulakulman, että liikaa tulee sitä. Tässä niinku tulee liikaa takapainoa. Et niinku keulen ympäri. Tää on ainut pyörä, millä mä ostin keulia. Tai osaan keulia. Silleen, ostin keulia. Opa! Oho. Tästä on
Hoppa. Hoppa. Joo. Vähän kun olisin vielä jarruttanut vaan, niin hyvä olisi ollut. Jos olisin jarruttanut. Kun jarrutkin on aina. Ai niin, jarrutkin on olemassa. Joo. Ootasko tuolla tuosta liikaa. Tai tämmöstä ruohoa. Jäiköhän ruohoa jälkeen? En yhtään tiedä. En tiedä. Eihän se lähtenyt yhtään. Takulla konsepti. Jää nyt. Oi. Hop.